Hei, ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa teemme gluteenittomia piparkakkumuffineja. 4 munaa. 3 desiä sokeria. 3 desiä sokeria. 2 desiä kuohukermaa. 2 desiä kuohukermaa. Pari teelusikallista tuota piparkakkumaustetta. 2 desiä voisua. 2 desiä voisua. 3,5 desiä gluteenittomia jauhoja. 3,5 desiä gluteenittomia jauhoja. Ja 2 desiä. 2 teelusikka. Leivinjauhetta. Toinen kauho. Mun fissit on laitettu lakiin. Nyt minun täytyy ruveta syömään taikinaa. Kiitos kun katsoit videon ja jos tykkäsit, niin paina pyykkyä ja sitten lakkanava. Hei hei, nähdään jälleen ensi videossa. Yeah.